Huomenta. Tuu viettää päivän mun kanssa. Kello on 11. Nukuin aika pitkään. Vähän univelkoja pois. Meillä on paljon hommaa tänään. Joten pakko nousta. Tiedän, että tuolla ulkona on aivan järkyttävän lumimyrkkää, joten mä en halua avaa näitä. Niinku kevät. Missä olet? Oh my god. Aamupalaa, leipää, maksimakkaraa ja kurkkuu. Tän hetken fiksaatio. Love it. Vaikka oli mulla kuin paljon hommaa tahansa, niin mä aina katon aamupalan kanssa jotain ohjelmaa. Niin, YouTube. Suunnitelmien muutos. Mä kuvaan mieluummin YouTubeen. Tai siis kuvaan myös YouTubeen. Mulla oli tarkoitus alunperin kuvata siis TikTokiin tämmönen biset-rutiini-video. Mä varmaan kuvaan kyllä jo puhelimella tässä samalla, mutta musta tuntuu, että mä haluan kuvaa tämmösen myös YouTubeen, koska meitä tykkää katsoa ihan sikan tällaisia videoita, niin might as well hyödyntää tämä päivä myös tälle. Tervetuloa uuteen videoon. Aikaisemmat klipit siis kuvattu puhelimella. Don't mind that. Nyt on siis tiistai ja mä teen vähän niinku mun Sunday resetin tänään, koska mä sunnuntaina en ollut kykenevä. Eilen oli paljon muuttujia matkassa. Eilen en pystynyt, joten better late than never. Mutta tervetuloa mukaan päivään. Tuolla on siis talvi tällä hetkellä. Ja mun pitäis lähteä ulos nytten käymään ruokakaupassa ja normaalissa hakee muutamat ruokajutut ja normaalista hammastahnaa. Mun pitää laittaa vaatteet nyt. Ja mä en myös olla ilman meikkiä tänään ja antaa vähän ihon hengittää, koska se tekee aina hyvää välillä. Eikä ole lähetä uhmaamaan tuota lumisadetta nyt yhdessä. Joten, let's go! Päivän fitti, huppari, verkkarit. Niin mukavaa kuin mahdollista. Ja siis kattokaa, mulla ei ikinä oo ollut missään muualla kuin kasvoissa finni. Ja musta tuntuu, että tohon on tulos finni nyt. What the hell? Mä ikinä ollut. Mut nyt lähdetään, niin päästään sitten hommiin täällä kotona. Muun muassa lakanoiden vaihtamiseen. Mä itse asiassa varmaan kuvaan mun puhelimella. Tuolla sataa niin paljon lunta, niin mä haluan nyt minimoida sen riskin, että mä tiputtaisin kameran tai jotain vastaavaa, niin mä kuvaan klipit puhelimella. Ja musta tuntuu, että tässä videossa tulee olemaan aika paljon niin kuin muutenkin puhelinklippejä, joten vähän ehkä erilaista kontenttia tällä kertaa. Mutta joo, nyt aletaan lähteä. Se on kuulkaa semmonen juttu, että tänään pitää kaivaa talvitakki uudestaan esille. Change of plans, sporatekuli. Niin mä kävelen tuohon meidän lähikauppaan ja en käy normaalissa, joten ei vaan mitään. Lähetään. Nopea ostosten esittely. Aura vasleipää. Celsius tälle päivälle, perunamuusia, ohut ruispala. Ja siis mä tuolla kaupassa mä tajusin, mä oon aina sanonut ohuen ohut, mutta se lukee ohut herkku. Onks olemassa vielä ohuen ohut? Vai onks tää joku niinku, että mä oon aina ajatellut, että se on ohuen ohut? Laktoositon keso. Tää on best. Pepsi Max, tämmönen iso. Siellä ei ollut niitä kahden päkkejä. Voi loppu. Ja sit mä ostin pitkästä aikaa näitä valmis annos pikapuuro. Ihan tää kotimaista merkin kaura, valkosuklaan mustikka. Tää on ihan sairaan hyvää. Ja mä ajattelin, että mä voisin preppaa mulle muutamat tuorepuurot tänään, koska mulla on mun jogurtti menossa vanhaksi, niin mä ajattelin tehdä ne nyt valmiiksi, että ne tulee käyttöön. Mutta tää on ihan sairaan hyvää. Ja hammastahan aina suostu ostaa muualta kuin normaalista, koska normaalista se maksaa euron ja tuolla kaupassa se oli melkein 3 euroa, niin saamme luvan pärjätä vielä tämän päivän.
Seuraava steppi on vaihtaa lakanat. Trigger warning, jos sua ällöttää likaiset lakanat, niin älä katso. Mä siis laitoin IR:ää viime viikonloppuna, niin mun lakanat, tai mun puoli sängystä on siis aivan järkyttävän näköinen. Joten tälle on pakko tehdä nyt jotain. Niin, vaihdetaan lakanat. Mä oon nyt aika lailla niinku isoimmat jutut saanut silleen tehtyä. No, isoin nyt oli toi lavennoiden vaihto. Sitten mulla on niinku kaikki tavallaan raivattu oikeille paikoilleen. Mä laitoin kaikki tiskit. Mulla pyörii täällä noi lakanat. Ja ne nyt pyörii vielä 1,5 tuntia. Niin mä ajattelin, että mä voisin syödä lounasta nyt tässä välissä. Kello on 23. Ja siis mun pitää tehdä nyt niinku... Ja mä näytän. Mulla on täällä niinku valmiina tämmöstä crispy chickenia. Mä oon tehnyt sitä itse, niin mulla on tässä niinku 2 annosta. Niin mä nyt otan tän. Sitten kävin siellä kaupassa ja mä ostin perunamuussia. Siis mä normaalisti tein pastaa ton kanankaa, mutta mulla ei tee mieli pastaa, niin tästä tulee 2 annosta. Niin, ja täällä on 2 annosta, niin mä vähän niinku teen nyt lounaan ja sitten illallisen. Nyt vähän niinku tässä samassa. Tää on muuten siis ihan arjen pelastus, lifehack, siis ihan törkeen hyvä makusta ja ihan supernopea tehdä. Et varsinkin jos tälleen niinku tekee vaan yhdelle tai kahdelle, niin tää on ihan superhyvä. Ton ruoankaan on myös tämmöstä tomaatti chili kastiketta, vähän random, mutta tosi hyvää sopii tonkaan, niin mä en oo varma onks tässä nyt niinku, tää riittääkö niinku molempiin. Tuolla on pinaattia, niin siksi on vähän tällaista. Tadaa! Mulla ei tuossa kastiket näköjään ollut ihan hirveästi, mä otan vähän ketsuppia. Niin. Ja mulla ei ole mitään kasviksia, mä unohdin ostaa. Mä sain sen kurkunkin loppuun, niin nyt mulla ei ole niinku mitään. Niin tässä on mun upea lounas. Oh my god, mä melkein unohdin. Ai että. Cheers. Mä syön nyt lounasta. Ja palataan taas. Kohta.
Mikä deep clean. Mä imuroin siis kaiken aivan niin kuin tuolta lipastojen alta ja täältä niin kuin kaikkien laatikoiden ja säilytysjuttujen takaa. Niin löysin muun muassa mun yhden huulirasvan, mitä mä oon etsinyt aika pitkään. Mutta mietin, että miten mun pitäisi tässä. Mulla on vielä pölyjen pyyhintä, mutta sit on kyllä aika lailla niinku kaikki niinku siivouksen puolesta. Tässä mä ehkä vielä pyyhin tasot, mut siellä ei tarvii niinku mitään sen ihmeellisempää. Rakastan tämmösiä päiviä, kun on niinku oikeesti aikaa niinku siivota kunnolla. Mä myös en kuvannut sitä, mutta tossa ruoan jälkeen niin aikataulutin mun viikon. Se aina kuuluu tähän mun reset-rutiiniin, että mä aikataulutan ja niin kun teen semmosen niin kun outlinein viikolle, niin sen tein myös, mut en kuvannut sitä. Lord. Ei oo kuulkaa parempaa fiilistä. Puhdas kämppä. Oikeesti mä en kestä. Nyt mitä mä ajattelin tehdä, mä voisin nyt ennen kuin mä menen vielä suihkuun, mä voisin tehdä ne puurot nopsaa. Mä en oikeastaan mitään tutoriaalia teille tee, koska mä näytin just olisinko jopa itse asiassa viime videossa näyttänyt reseptin näihin puuroihin, mutta nää on siis oikeasti ihan sairaan hyviä. Niin teen nyt näistä muutamat puurot mulle valmiiksi. Ja sit mä hyppään suihkuun. Valmiita, niin mä voitais hyppää suihkuun. Mitä tulee Sunday resettiin? Ei ole olemassa Sunday resettiä tai resettiä ylipäätään, jos ei ole Everything Shower. Ja mä revin mun finniä äsken. Oikeesti ei se olisi ikinä. Ei ikinä. Nyt tohon jää kyllä varmaan joku ihan hirveä jälki. Mulla olisi kuvaukset huomenna. Hyvä Vilma, hyvä hyvä. Mutta mä hyppään nyt suihkuun. Tää on se paras. Ja tää on tämmönen niinku reward siitä, että on jaksanut siivoa koko kämpän, niin tää on parasta. Parasta ikinä. Hello. Mä tulin just suihkusta. Kosteutin kehon täältä alaspäin. Laitoin mun skincareit ja rasvasin koko kropan. Niin nyt syödään ruokaa. Kello on aika paljon, niin nyt syödään meidän dinneri. Ja katsotaan jotain hömppäsarjaa. Alkaa olla tämän päivän hommat purkissa. Ai niin, mä löysin muutaman tommosen kirsikkotomaatin. Niin heitin ne vaan tänne.
voi, päivä alkaa olemaan purkissa. Mä söin mun ruuan ja kylmää Pepsi Maxia. Nyt mä katson YouTubea, mä otin peiton. Ja mulla on vielä vähän mun viikonloppukarkkeja, niin mä ajattelin nyt niistä nauttia. Mä ajattelin päättää tämän videon nyt tähän. Mulla on oikeastaan kaikki tehty. Ainoa oikeastaan, mitä mä en tehnyt, on mä en värjännyt mun kulmakarvoja. Koska mä oon nyt muutama päivä sitten värjännyt ne, niin niitä ei tarvii värjätä. Kasvonaamioita nyt tänään. Ei jotenkin tee mieli laittaa. Mut on ihanaa, kun on puhdas ja koti on siisti ja viikko suunniteltu, niin tietää, että huominen jo yksinään alkaa tosi hyvin. Mut nyt mä nautin mun karkeista ja mä lopettelen tämän videon tähän, niin kiitos ihan super paljon teille, että katsoit tämän videon tänne asti. Vähän erilainen video, mutta toivottavasti tykkäsit. Ja me nähdään ensi videossa. Moi!